Asiakastyytyväisyys on kaiken A ja O. Tää duuni vaatii ammattitaitoa, yhteiskuntavastuu, kustannustehokkuus toimissamme, arjessamme, työssämme korostuu. 100% vastuu, ota ohjenuoraksesi. Kun tulet tietoiseksi, tulet vastuulliseksi. Kun tulet tietoiseksi, tulet vastuulliseksi. Kiinteistöpalvelut sairaalan arjen pelastaa. Kiinteistöpalvelut hoitaa, huoltaa, asentaa. Kiinteistöpalvelut pyyteettömästi uurastaa. Häiriötön sairaalatoiminta, osaavin henkilöstö, vastuullinen ja kilpailukykyinen, luotettava kumppani. Häiriötön sairaalatoiminta, osaavin henkilöstö, vastuullinen ja kilpailukykyinen, luotettava kumppani. Kiinteistöpalvelut sairaalan arjen pelastaa. Kiinteistöpalvelut hoitaa, huoltaa, asentaa. Kiinteistöpalvelut sairaalan